Hei ystävät. Joo, tosiaan Creeperi räjäytti just tosta äsken mun pari arkkua ja maata. Niin tosta hävis mun toi pöytä, crafting table. Mut joo, tässä videossa mä ajattelin nyt ainakin aluksi tehdä jonkinnäköiset noi eläinfarmit, että mä saan ruokaa, koska mun ruoka rupeaa pikkuhiljaa olemaan lopussa. Niin mä tarvisin sitä. Ja mä haluan tietää, onko täällä yö. Nyt tästä ei näe enää niin hyvin, että onko täällä yö, koska mä täytin nää ton ja sitten ton. Mutta tää näyttää tällä hetkellä ihan daijulta, koska joo, tällainen. Että tälle täytyy kyllä tehdä jotain, mutta mä en tiedä mitä. Ja en tiedä myöskään, että ottaisin mä tän vaan pois. Tää on ihan kivan näköinen, mutta että ottaisin mä ton vaan pois. Ja tänne mä laitoin näitä blokkeja, että sit näistä tulee kiva värisiä. Mut niillä on kestänyt tosi kauan. Mut joo, nyt ei oo yö, mutta se on varmaan kohta. Niin mä en tiedä, pitäisikö mun nyt lähteä hakemaan niitä eläimiä vai nukkua hetki. Ehkä mä odotan hetken. Ei enhän mä pystykään. Mun pitääkin eka saada wheatia, että mä saan haettua niitä. No porkkanalla mä kyllä saisin joo, mutta mä haluan lehmiä, koska niistä saa sitä... Mitä se on? Nahkaa. Niistä tarvii noihin kaikkiin kirjoihin ja semmosiin, niin mäpä teen nytten kuokan. Siis mä voisin tehdä sen tähän, koska tässä on jo vettä. Niin ei tarvi sit niinku ruveta sen takia tekee jotain vaikeat systeemiä. Mä laitan kans näitä porkkanoita, niin mä saan niitä lisää. Noin. Sitten mä voisin hakea tuolta herranjestas kuulkaa. Noin. Itse asiassa sillä aikaa, kun noi nyt kasvaa tuolla, niin mä voisin vähän koristella sitä mun... mikä se nyt on? Sitä automaattista sulattamoa. Voisin sitä koristella. Niin... Joo. Mä lähden nyt koristelemaan sitä. Nytten toi tosiaan... nyt mä menin liian kauas. Mut siis se näyttää nyt tältä. Mä laitoin tohon vähän tommoista eri tasosta, tai toin eri tasolla. Ja sitten tonne tommosen söpön kasvin. Ja sit noi vaihtuu vielä niihin copper-palikoiksi. En oo ihan varma, että näyttääkö toi deep slate tuolla hyvältä. Mut sen voisit vaihtaa, jos ei se näytä. Mut mun mielestä toi on nyt ihan kivan näköinen. Ja tää vaikuttaa mun mielestä ihan, että tästä voisi tullakin ihan superkivan näköinen. Mut joo, mä voisin nyt mennä katsoa, että oisko ne kasvanut. No eipä täällä nyt ole mitään kasvanut tietenkään. Ja nääkään ei ole vielä hapettunut. Joo. Mä en oikein tiedä, mitä mun kannattaisi tehdä seuraavaksi. Voisinkohan mä rakentaa tänne alas jotain kivaa? Mitä mun edes pitää tehdä? Mitä mun kannattaa rakentaa? Pitäisikö mun rakentaa tänne näin nyt seuraavaksi, että joku mikä toi on? Semmonen storage room. Voisiko se olla kiva, jos mä tekisin sen tähän. Onko mä en nyt saa näytetty tätä? Mut tähän näin sillä tähän muotoon. Vähän että kaivaisin tästä näin noit seiniä pois. Ja sitten laittaisin niille seinille ne. Se voisi olla ihan kiva. Sitten se voisi olla tuolla alhaalla. Ja sitten tohon päälle. Tohon voisi joskus rakentaa vaikka jotain. Joo, ehkä mä teen silleen. Ja sitten noi voi sitten ehkä jostain tosta vaikka laskeutua jonnekin tänne alas tai jotain. Ja sitten noi voi mennä tuolta jonnekin ylös tai jotenkin. Pitää katsoa sitten miltä se näyttää, kun tässä on vähän enemmän kaikkea. Okei, mä oon nyt aloittanut suunnittelemaan tähän tämmöstä ympyrää sittenkin. Et mä mietin, että jos mä tekisin tähän näin just ympyrän loppuun asti. Ja sitten siitä tulisi se mun storage room. Et sitten siihen tulisi näihin jokaiseen kohtaan mahtuisi aina tämmötteeseen. Ja sitten tohon ja tonne. Niin arkut. Ja sitten niitä vaikka 3 tai 4 päällekkäin. Niin kyllä tähän on aika paljon tilaa kyllä niille. Ja sitten sinne päälle
sitten niinku semmoinen kävelytaso, joka sitten yhdistyisi esimerkiksi tohon. Ja no tonnekin pääsisi sitten johonkin ja sitten tohon voisi ja tonne suuntaan. Niin kuin jokaisen suuntaan. Mutta siis niin. Niin mun mielestä siitä tulisi ihan kivan näköinen varmaan. Ja sitten mä mietin, että siihen keskelle niin mä voisin niinku tehdä tähän kohtiin yrittää rakentaa jonkun puun. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Mä jatkan nyt tämän ympyrän tekemistä tässä ja katsotaan sitten miltä näyttää. No niin, nyt on valmis tää ympyrä. Ja tästä tulikin tosi iso. Että on isompi mitä mä ajattelin. Mutta se varmaan tulee näyttää ihan kivalle. Mä en ottanut näitä niinkun, mä otin niinkun trimmailin noita reunoja vaan sen verran, mitä niinku tosta ei ole tarpeeksi. Mut mitä niinku piti, koska musta tuntuu, että se on sit kans aika niinku silleen ihan hauska, että se on niinku ns upotettu tonne noihin reunoihin. Tai silleen, hui, kuolema. Eikä sieltä tulos lisää. Mutta nyt mä kyllä vähän mietin, että onko tää kenties liian lähellä No on se siinä kyllä aika lähellä, mutta en mä jaksa siirtääkään sitä enää, jos on tossakin kiinni. Se olisi tietty voinut olla vähän enemmän tuolla seinässä. Olisiko sen itse asiassa pitänyt olla siellä? Koska sitten mä en tiedä. No ehkä se on hyvä tässäkin. Mä jätän sen nyt tähän. Koska mä nyt laitoin tän tähän jo. Niin mä en jaksa siirtää sitä enää. Hei, tiedättekö mitä mä unohdin? Mun pitääkin mennä nyt heti tekeen tää. Tai itse asiassa mä nukun ensin, mut sit mä menen siitä suoraan. Tänne on tullut lisää. Tai teitä on tullut lisää. Niin mun pitää nyt muokata tää mun. Hyi, mene pois. En mä huomannut tota. Ups. No. Ei voi mitään. Siihen jäänyt, ei mulla ole niin siihen jäänyt tommonen reikä. Mut tosiaan, 7 on nykyään. Ainakin viimeisimmän tiedon mukaan. Niin miten mä teen tän 7 tähän? Pitäisikö mun siirtää sitä keskemmälle? Vai... No ehkä mä siirrän sitä keskemmälle. Kiitos kaikille seuraajille. Olen hyvin kiitollinen, että olette laittaneet kanavani seuraukseen. Toivottavasti olette viihtyneet kanavallani. Siis näyttäisi tää ihan tyhmältä, jos mä laitan sen näin. Ei, se on hyvä. Kato sitä täältä. Kyllä. Siis sitä pitäisi kyllä nostaa vähän korkeammalle, että se näkyisi. Mutta siellä se seisoo ylpeänä. Onko nämä kasvanut jo? Oli. No en mä saa niitä. Mä menen nyt jatkaan sen rakentamista. Ja sitten vasta hetken päästä tuun hakemaan niitä eläimiä. Ja mä en myöskään tiedä, että pitäisikö mun niinku hakea tonne alas vai tehdä tonne jonnekin päälle. Ehkä mä teen sen maan päälle, niin sitten tossa on jotain tossa maan päälläkin. Noniin. Sitten mietitään, että millä mä teen nää niin kuin seinät. Mä haluaisin käyttää näitä logeja. Mut sitten mä en oikein tiedä, miten mä saisinko mä niitä niinku mitenkään kivan näköisesti tohon ympärille. Mä en oikein tiedä. Mut sit toisaalta mä voisin kyllä myös tehdä periaatteessa vaan semmoset, että tässä ei niinku edes olisi sinänsä seiniä. Että sitten ne arkut toimis periaatteessa seininä. Ja sit niinku tolla systeemillä tekisin siihen semmosen reunan. Mut... Jos mä kokeilen johonkin kohtaa vähän, että miltä se voisi tulla näyttää. Mä en oikein tiedä. Se voisi kyllä näyttää ihan kivalle. Mut sit mä en niinku oikein tiedä, näyttäisikö se kuitenkaan. Ja kuin korkean mä tekisin tästä. Ehkä mä voisin tehdä tästä niinku vaikka yhdellä korkeamman. Niistä musta tuntuu, että se olisi ihan kiva. Sitten se olisi niinku tuolla tasolla, mihin toi on nyt niinku nousemassa. Joo, ehkä mä teen sit vaikka semmosen. Mä teen nyt eka sen ympyrän tonne noista mitä nää on plänkeistä. Ja katsotaan sitten taas, että miltä näyttää.
katsotaan sitten vähän kauempaa, että miltä tää näyttää tällä hetkellä. Joo, what the hell. Mun just ehkä sydän pysähtyi. Oikeesti mitä hittoa? Noi tuli taas niin. Mä kuolen. Nyt tässä on se mun tän jakson kuolema. Vai ei ollut sittenkään? Oho. Huhhuh. Joo, no mun mielestä se näyttää ihan kivalle. Se on aika niinku massiivinen. Että se on aika tommonen niinku vallitseva. Mut se näyttää kyllä ihan kivalle. Ja sit tonne alle niitä kaikkea arkkui. Sitten tohon voisi tehdä jonkun semmosen kivan niinku aukon. Ja sit siitä niinku lähtis tonne alas. Ja sit mun mielestä siihen voisi tehdä niinku semmosia, mitä ne on ne railway. Ja sitten, että niitä tulisi tähän näin, ja että tähän voisi sitten tehdä jotain semmosia kasoja, mitä niinku oreista. Mut joo, mun mielestä tää on ihan jees. Sitten mä myös haluaisin niinku tonne noin tehdä semmosen jonkun tasaisen kohan. Oho. Missä olisi sit niinku tyyli jotain mossyblokkia tai sitten ihan vaan nurmikkoa. Ja sitten jotain niinku vesialuetta esimerkiksi tai jotain sen semmoista. Mut joo, kyllä mun mielestä näyttää ihan hyvältä tää alku tässä. Ja mä haluan myös lisätä tänne paljon näitä, joten mä voisin nyt ehkä laitella niitä johonkin tänne kattoon. Sitten missä? Joo, sitten seuraavaksi mitä tekisinkään. Ainakin mä voisin ehkä tehdä noita arkkuja, niin katsoo vähän, että mitä se miltä tää tulee sitten näyttämään. Nää on vähän tälleen kyllä kun näen niin tasaisesti nää. Et pitääköhän mun sittenkin tehdä tänne jotkut seinät. Vai pitäisiköhän mun kaivaa tätä tästä alaspäin? Joo, mitä? Okei, mä just tapoin sit zombin vissiin mun katsevoimalla. Joo, mun piti tehdä mutta mä hämäännyin tekemään nyt tähän tämmösen sillan. Ja mä en tiedä, että ton vois kyllä ehkä muuttaa silleen, että se menisi vaan tosta suoraan, mutta mun mielestä toikin on ihan kivan näköinen. Tästä tulee kyllä aika silleen, että tää on täynnä pelkkää tätä puuta, mutta toisaalta haittaako se. Ja sit jos laittaa tätä vihreyttä tänne joka puolelle, niin sit se on kiva. Mutta mä vaihan tän nyt kyllä tästä toisinpäin. Okei, ja nyt se näyttää kyllä oikeesti kivalle. Et sit tuolta pääsee tonne alas. Ja tietysti näiltä, ui kamala, tuolta on taas tulos joku zombi mun perää. Mutta mä en nyt sittenkään tiedä, että pitäisikö mun kaivaa toi tonne alas vai ei. No ehkä mä jätän sen tälle korkeudelle, mitä mä äsken suunnittelin. Okei, no niin. Elikkä nyt mä sain ton tehtyä tai kaivettua ton. Mä näytän. Tän täältä. Niin nyt musta tuntuu, että näihin seinille tai tänne reunoille sitten, jos ei noita tonne seiniin upota, niin on sitten helpompi laittaa niitä arkkuja. Ja joo, mä laitoin tähän nyt tällaisen. Ja joo, nyt mä ajattelin, että mä kuitenkin teen sen eläinaitauksen jonnekin. Ja sitten jatkan tätä vaikka ensi jaksossa. Mut joo, kyllä toi mun mielestä ihan kivalta näyttää. Tosta voisi ottaa kyllä ehkä joistain, kun olisi vähän karsia noiden tolppien määrää. Esimerkiksi ton voisi ottaa pois tosta ja varmaan tonkin tosta. Ja vähän semmoista, niin sitten toi ei ole niin täyden näköinen. Mut sit myös kun lisää tonne kaikkialle vihreyttä ja kaikkea muuta, niin eiköhän siitä ihan kivan näköinen tuu. Mut joo, nyt mennään tekemään se eläinaitaus. Se voisi tulla johonkin tähän näin. Niin mä teen tähän nyt valmiiksi
tämmösen jonkin kokoisen aitauksen. Noin. Sitten mä menen nukkumaan yön pois ja sitten mä lähden metsästä, että mistä niitä löytyisi sitten niitä lehmiä. Miss Girl? No niin. Tule. Oh, sieltä tuli toinenkin. Jos. Nyt on 2. Sitten vaan pitäisi saada nää vielä elävänä kotiin. Yeah. Joo, ei tosta. Oikeesti nyt sitten, jos yksikään mun lehmä tippuu tonne. Pääseekö ne tästä? Täällä olisi myös paljon possuja, mutta mä en jaksa niitä ottaa. Nyt sitten. Noniin. Toi possu vissiin, hänellä on samat aikeet kuin mulla. Tänne. Okei. Hän taisi olla pikkasen iloinen tästä. Innoissaan. No niin, sit molemmat tänne. Niin samaan aikaan. Tänne sieltä nyt sinäkin. Joo. Ei jumaliste. Siis mitä hittoa? Ketä vaivaa? Mikä noin vaikeeta nyt? Noniin. Sitten siitä teille jotain muuta tekemistä. Oikeesti nyt mä en varmaan saa sitten... Ei saakeli, nyt tänne sieltä. Tää Hilkkari, olet sä ainakin maitokauppaan lähtemässä? Juu, kuule. Terve, ei oo. Hei. Nyt. Siis tää on kyllä niin oikeesti niin ärsyttävä tää. Näitten perhe jotenkin niin tämmönen kapinallinen oikeesti. Nyt loppuu. Ei oikeesti niinku, mä saan näitä laitettua näitä juttuja. Tänne. Hyvä. Ja sit sieltä kans sinä. Sanoin jo kerran, että sä et mikään maitokauppaan lähtemässä, niin miten voi olla noin vaikea ymmärtää? Noniin. Hyvä. Nyt on he on siellä. Ja mä mietin, että pitäisikö mun niinku yrittää etsiä jostain muualta lisää tonne, mutta mä en tiedä uskallanko enää, koska ne varmaan karkaa. Niin. Ehkä mä pysyttelen, että niitä on nyt toi 3 ja sitten mä lisäännytän niitä. Mut joo. Eiköhän tää video nyt ollut sitten tässä. Ja ensi videossa sitten rakennan sen mun storage roomin loppuun. Ja katsotaan sitä sitten, mitä siinä jaksossa sitten tehdään. Ja joo, kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään toivottavasti seuraavassa. Moikka!